Eikä mikä on yllättävää. Nyt on joulukuun 1. viikko. Ajattelin, ei tunnu yhtään sillä, että olisi vielä joulukuu. Ei todellakaan tunnu. Ei yhtään semmoinen joulufiilis. Ei. Mut niin se vaan. Mulla tuli vähän joulufiilis, kun joulupukillahan on se valkoinen parta. Niin mä näin semmoisen sedän, jolla ei ollut valkoista partaa, mutta sillä oli valkoista naamakarvaa. Sillä oli niinku viiksiä. Sillä oli pelkät Hitler-viikset. Ne oli valkoiset. Anteeksi. Tässä on kuva siitä sedästä. Tää on mun ihan itse ottamani kuva, tää ei ole kuvamanipulaatio. En tiedä voiko Eneri liittää tähän myös pätkän video, jos se olisi sensuroitu sen verran, ettei sitä henkilöä siitä ehkä kaikki tunnistaa. Siinähän se pyörii jo. Siinä ne. Mikä sulla on MP näistä 1930-luvun viiksistä, mitkä nyt näköjään on tullut takaisin hyväksyttävään niin kuin viiksimallistoon? Koska tää kaveri oli näytti olevan ihan perheensä kanssa syömässä. Kyllä. Peruslounas. Kukaan ei puhunut sen viiksistä yhtään. Niin ja siis he ei myöskään niinku lounastanut kotona. Ei kotona, ei missään niinku suljettujen ovien takana, vaan hän oli ihan siis kamppikeskuksessa Helsingin keskustassa. Siellä. Melko ytimessä Helsingissä. Melko ytimessä siellä. Hän Hitler-viiksien kanssa söi jätskiä muun muassa. Tässä on videonpätkä siitä, kun se syö jäätelöä. Joo, niin. Mut MP... En haastatellut siis kaveriin, mutta joo. Niin, MP. Mikä sun? Siis mehän tiedetään, että muoti kulkee sellainen syklisesti. Menee. Niin onkohan tässä viiksen muodossakin semmonen pyöreästi 100 vuoden niin, sykli? 30-luku ollaan matkalla kohta. Ollaan aika lähellä. Me ollaan lähempää 30-lukua kuitenkin, mitä esimerkiksi 20-lukua. Joo, totta. Tai 30-luvun alkuun. Niin kuin 20-luvun alkuun. Joo. Kyllä. Niin. Siinä suhteessa kai se on vaan niin hyväksyttävä, että niin. ollaan siinä kohtaa. Siinä kohtaa sykliä, se on jotenkin sykähdyttävää, koska toi on niinku sellainen viiksimuoti ja malli, mitä ei niinku kovin usein näe. Mä en ole livenä nähnyt sitä koskaan ennen, olen nähnyt, mutta en ole kenenkään niinku sillä tavalla niinku oikeesti rokkaavan. Ketä tosissaan sitä rokkaisi? Tuolla luonnossa, että mä oon ollut niinku ihmisten kotona, missä niinku joku on, muistaakseni 2 eri henkilöä on leikannut viiksiä. Niistä on jätetty semmoista. Yritätkö sanoa, että sulle ei ole koskaan ollut tämmönen viiksi? No mä oon myös ollut yksi niistä henkilöistä. No niin, koska mä ajattelin, että varmaan ihan jokainen, kenen viiksikarvaa kasvaa, niin jossain vaiheessa leikkaa ne aatoviikset, koska kyllähän ne munkin naamassani on vieraillut. Sitten mulla on yksi frendi, hei vaan ripu, joka otti itsestään semmoisen kuvan, missä sillä on ne Hitler-viikset. Ja lähetti sen mulle, niin se on mulla edelleen sen profiilikuvan, kun sen niinku puhelinnumerotiedoissa. Joo, kun hän soittaa, niin. Kun hän soittaa, niin siinä on se on se naama. Muotiviikset naamalla. Mut se on siis, se alkaa varmaan olemaan tosi ok. Mut sitten taas tässä tapauksessa, kun häntä ei haastateltu. Joo, mun teki mieli sanoa, että niin mennä kommentoimaan sille asialliset viikset. Bro. Mut hän oli kuitenkin vanhempi herrasmies, niin mä en löytänyt semmoista hyvää lähestymistapaa. Että hänen viiksien auktoriteetti pistyi just vähän jäähän. Niin, ja se iän tuoma myöskin. Että siinä olisi pitänyt olla... Niin meinaatko, että jos hän olisi ollut 15-vuotias? Jos hän olisi ollut semmoinen niin 20-50-vuotias vaikka, niin sit olisi voinut aika silleen niin kevyen, matalalla kynnyksellä vähän kasuaalimmin voinut mennä. Niin, että asialliset viikset. Dude. Tai vastaavaa. Tässä tapauksessa en. Tässä tapauksessa koet sen hieman jännittävänä. Joo. Ja myöskin niin siellä oli muitakin ihmisiä, mä en nähnyt kenenkään muun osoittavan häntä sormella. Mä en osoittanut häntä sormella. Kukaan ei osoittanut niin sormella silleen, että onks noi... tai kukaan ei mennyt sen olkapäälle silleen. Onks sulla oikeesti niinku... On, joo. Onks sulla Helly Hansen viikset naamalla? Sulla jätkällä Helly Hansen faces. Siellä oli Helly Hansenin semmonen kuoritakki päällä. Tähän Helly Hansenin logo tähän. Kiitos sponsorista. Helly Hansen. Jos tarvitsee arvaa nimi, niin se olisi varmaan Sakari Suominen. Että se olisi niinku hän oli varmaan SS. Sillä on oma paidankaari. Sillä on brodeerattu. Myös tatuoitu. Myös SS-tatuointi, niin ihan nimen mukaan. Ja sen verran aurinkopalvoja, että semmoinen vanha aurinkosymboliikka löytyy myös mahdollisesti. Joo. Mä muuten ei semmoista tuntaa, että mulla oli... Mä olin ottanut rintaani tatuoinnin, jossa oli semmoinen tietynlainen risti. Se ei ollut hakaristi, mutta se oli semmoinen joku tietynlainen risti. Joo.
jonka mä kuvittelin kuvaavani jotain muuta, mutta sitten mä olin paidatta jossain ja joku näytti, että tiedätkö, tuo natsitatuointi rinnassa. Ja sitten mä olin silleen, että ei helvetti. Mitä mä oon mennyt tekemään? What have I done? Mä en nyt ihan enää muista, millainen se oli se risti. Mä en pysty sitä piirtämään edes. Mutta semmoisen mä olin mennyt ottaa unessa. Not bad. Joo. Mä taas viime yönä, mä heräsin tän aamulla siihen, että mä näin sellaista unta, että mä hukutin jonkun mieshenkilön. Ja sitten oli jonkunnäköinen talviaika. Niin sit siinä unessa mä päädyin siihen, että kun mä ensin saisin niinku elottumaan tilaa rannalla, mutta sitten mä ajattelin, että ei hitto, että ei toi voi niinku jättää eloon. Et mä ajattelin, onneksi mä siedän kylmää hyvin, että mua kiinnosti yhtään mennä niinku ton muniasta ton veteen, että mä luikautan sen jään alle. Joo. Niin se ruumis löytyy vasta myöhemmin. Niin sit siinä kohtaa, kun mä sain sen elottoman vartalon sen veden alle, niin se rupesi sätkimään. Ja sit mä sain hukuttaa sen vielä niin sen lisäksi. Mä en muista vaan mikä se selkkaus oli, mutta sit se ei vastannut niin rikosta se selkkaus kuitenkaan. Sitten oli vähän hämmentävää herätä. Se et ollut sinä itse, jonka sä löit sinne jäihin kuitenkaan. No, ei suoranaisesti. Jotenkin se liittyi niinku vaimoon ja vaimoni kunniaan. Jotenkin mun mielestä tilanne, mikä sitten ohjasi tähän. Että se oli vähän tämmönen ehkä Will Smith-tyyppinen ratkaisu. Joo. Se oli vähän niinku läpsäsy naamaa se toisen kuoliaaksi hukuttaminen, kuristaminen. Niin mä koen, että se on aika vastaava. Joo. Kyllä mä näen. Mä näen ton yhtäläisyysmerkin kyllä. Ja kiinnostavaa tähän oli herätä, koska mä en muista, koska mä olisin viimeksi nähnyt minkäännäköisiä painostavia unia tai minkäännäköisiä väkivaltaisia unia tai milloin mä olisin viimeksi kokenut jotain vastaavaa tunneskaalaa edes tollain kuvitteellisessa olomuodossa. Edes mediassa. Niin oli kiinnostavaa, että tällainen oli se, mikä mut herätti. Mä en oo yhtään varmaa, onko mä ottanut keltään henkeä unessa. Nyt mä oon ottanut luodin itse. Mua on ammuttu siis useita kertoja. Siis sekä useita kertoja kerralla, että niinku yksi luoti kerrallaan. Et sä oot toistanut tämän saman? Ei se ole edes samoin, mä oon monta kertaa. Mut siis saman luodin oton oot toistanut? Oon ottanut luodin eri tavoilla. Monta pitää tässä välissä? Joskus useita vuosia. Tässä välissä. Living my best life, yeah! Niin. Olen ottanut useita luoteja niin silleen sarjatulta myös. Ne tuntuu silleen aika lämpimiltä. Oli kysynyt just miltä se tuntuu? Se tuntuu semmoiselta niin tosi epämiellyttävältä pistolta, mutta samalla se tuntuu semmoiselta niin työnnettäisiin kuuma tanko sisään. Samoin mua on puukotettu vatsaan ja selkään. Selkäpuukotus kuulostaa hyvältä. Selkää ja vatsaa. Ja sekin tuntuu semmoiselta ällöttävältä ja semmoiselta kuuma, niin lämpimältä. Kadaat. Joo, ne on ällöttäviä ollut. Mut mä en ole muistaakseni itse tehnyt mitään muille tollasta. Tollasta mukavaa. Se on kiva taas nähdä, kun ollaan auton liikenteessä, että on peräkontti auki. Joo. Jotenkin vapauttavampaa toki ajaa. Ja siellä ei ole mitään. Oli siellä jalkapallo. Niin, mutta ei mitään, miksi sen pitäisi olla niinku auki. Ehkä se on jalkapalloilija jo poistunut. Niin ehkä. Jalkapyllyilijä. Mennään itse asiassa, ei mennäkään. Itse asiassa mä olin ottamassa takaisin tän oikean kaista, mutta en sit ottanutkaan. Maistellaan asioita. Onko se joku uusi mandu? Meillä on puhdas Timon niin kavereiden kesken. Me sanotaan kiitos sponsorista. Makea mandariini. Joo, ja limited edition. Tämä on jo poistuva tuote, koska tässä patchissa tulee päivämäärä vastaan nyt joulukuussa. Mutta 3. päivä. Ja nyt kun ollaan täällä, niin tää on siis tuote, jota tällä hetkellä ei saa. Ja en tiedä koska tuleeko takaisin. Puhdas Timo on ainoa, ketä sen voi kertoa. Mä oon maistanut aikaisemmin. Rami ei. Joten no ilman tosta nuo virtsatipat vähän pois. Niin saat ehdottomasti ottaa siitä. Ota ensin haju. Haju, totta kai. Aivan ihana tämmönen niinku makean mandariinin tuoksu. Joka on aika osuva nimeen. Nimeen osuva, kyllä. Mä menen tämmöstä eksoottista reittiä ihan muuten vaan, kun kyllästyttää ajalla samaa teitä. Se tekee myös hyvää aivoa. Nyt laitan magu.
olisi aika mandariinin tää maku. Kyllä tää on 4/5 tää haju. Haju on melkein 5 jo. Oho, Mä tykkään tosi paljon. Sitten tulee vähän semmonen se orange tic tac. Joka pitäisi olla appelsiini, mutta se on niinku tääkärry. Ja maku on hyvä. Maku. Mä sanon, tää maku on mulle kyllä 5/5. On, tää maku on tosi hyvä. Siis tää sweet mandarin ja vadelma on ne, mitkä mulla tasapainoilee, että kumpi on parempi. Kyllä, koska se vattu on tosi hyvä. Kyllä. Puhdistamalla on aika paljon kofeiiniä näissä. Joo, siis näissä uuden sarjan. Mistä ne ottaa sen kofeiinin? Onko se teestä? Voi, hyvänen aika. Täällä ei ole muuta kuin tiitä. Teestähän se tulee. Joo, se ei ole kaffeesta. Se ei ole gaffeesta, ei. Tää on teepohjainen energy finger. On kyllä tosi. Joo, kyllä siis nää, yleensähän se on se 30 milli on aika normaali Per 100 millissä. Joo. Jopa Red Bulli taitaa olla niitä ja Monsteria. Joo, ja tää on niinku tupla siitä, mutta tää on niinku ehdottoman erinomainen tuote. Tässä on sekä magu että on kivon kohdillaan. Siitä vedetään se tästä. Ja siis kun näitä ei tosiaan saa ja niitä on vähän haastava saada, mä oon niitä tuolta Cafetoria, se on kyllä hyvä idea myös aina. Niin vois itse asiassa käydä siinä. Käydään. Niin mä halusin tuoda sulle tämmösen, viimeksi kun mä toin sulle tämmösen, mä join sen ite. Kiitos. Matkalla. Kiitos. Kiitos tästä almusta. Kotikaupungista, niin mä oon koittanut metsästää näitä, kun ne tosiaan loppuu kesken. Ja nyt mä löysin sieltä uuden aarreaitan, missä näitä oli ainakin 10 vielä. Koska nää on pian menneisyyttä. Mistä aarreaitasta sä löysit kotoa? Se oli City Market, mistä mä löysin sit niinku lisää. Kitty Marketissa. Prisma on vähän nahkea. Prisma on tosi hidas ottamaan uusia tuotteita. No se on, kun se ei ole kauppiasvetoinen tietysti, niin se toimii. Niin. Ja sitten toimii eri logiikalla. Joo, ja sitten tarvii olla tosi siis. niinku, jonkunnäköinen jalansija on jo saatava niinku muualta ennen kuin Prisma, tai on ollut jo saatu. Tavilla. Tarkoitan, että tuotteen pitää olla jo haluttu ja tarpeeksi niinku tiedetty ennen kuin Prisma sitä lähtee miettimään. Niin puhdastimoltakin ainoat energiajuomat, mitä Prismalta löytyy, niin on edelleen vadelma. Niin taitaa muuten ollakin. Mutta se ei ole lainkaan huono, koska se on paras niistä tuotteista, mikä on tällä hetkellä valikoimassa. On. Koska tää on limited edition. Varmaan onko mulla maistamatta jotain. Mulla on se, mikä se musta, se originaali, me maistettiin yhdessä. Ime loput. Onko se maistanut sitä? Pidä se vaan. Sitä Le Mans. Le Mansista en ole ihan varma. Se on kans tällainen 180 milli rammonen yksilö vihreä tölkki. On mä ehkä. Mut se on vaan ehkä. Verkkokauppa.comilla on joku valikoima, eikö se ole kans puhdistamua? Kuvittelisin, mä en ole hetkeä käynyt. Siellä on nokkoa paljon. Miksi pysäämme tähän skootterille? Koska täällä on niin kova julkinen liikenne. Tässä ei kyllä julkista liikennettä itse asiassa ole yhtään just sen sanan varsinaisessa merkityksessä, mutta tuolla kaverilla on vähän liian pienet vaatteet. Tai viime vuonna ne oli sovi. Tai se pesi kans vahingossa 60. Niinku allekirjoittanut. Pesin mun Superdry kauluspaidan lakanoiden kanssa 60, joka oli aika hyvä idea vissiin. En vielä sovittu. Tää herra ja robotti on hassu näkyy. Robottiseta on kyllä mieli. Tää kaupungissa näkee kaikkea. Tää isos kaupungissa. Isos kaupungissa. Mä oon muuten täysin ajattelematta vaan ajanut tässä eteenpäin. Se on hyvä, me ollaan kuitenkin melko lähellä. Me ollaan itse asiassa just kohta siellä, mihin me ollaan menossa. Kyllä. Eikä se ole sattumaa. Ei. Mun aivonavigaattorini ohjastaa meitä perille. Se vie meitä perille, mutta se vie vaan semmoista alitajuista reittiä, mitä sä et ylemmässä tajunnassasi. Oh my fucking god, siinä meni äänet. Ehkä se on niinku selvennettyä itsellesi. Katkaisepa tästä kohtaa ja tehdään. Katkaistaanpa tästä kohtaa. Kaluni on kuin kiiluva peitsi. Tässä kohtaa ihmisten on parempi ollut luukuttaa höpsönauttia jo useampaa kappaletta useamman kerran. Kuulkaas höpsönautit, menkää kuuntelemaan höpsönautin musiikkia. Kyllä. Ja höpsönauttikaa siitä höpsösti. Täysin rinnoin. Pöksyissänne ja pusakoissanne. Pöksyt, pusakat, puserot, pumpulipeput, pumpulipyllyt. Kaikki nää kunniaan. Niin. Koska
Nyt katsotaan meidän 2025. peikkäille ei toi ransuttimeen just siihen. Siihen se tietenkin menee. Levykauppa Xn edessä näyttisi olevan yksi peikka, mihin Rami Poikasetä laittaa auton. Rami Poikasetä laittaa autoa. Autoneuvo. Onko sun autoneuvos? Telia. Tuo on näköis. Niin, nyt kun 25 vuosi alkaa olla silleen vähän lopun puolella, niin onko se sitä mieltä, että pöksyt olisi semmoinen sana, mikä voitaisiin nostaa 2026 silleen niin uuteen Pöksyt arvoon? ja pusero. Mulla on tämmönen uusi pusakka. Mulla ei tämmötä vähän epäkätevää. Epäkätevää ei muuta sana. Se on vähän epäkätevä sana. Onko tässä, sulla on kamera siinä kiinni tietysti? Joo. Toki me voidaan mennä vaan yhden kameramoodiin. No se voisi olla ihan käyttis. Se voisi olla ihan käyttistä. Nyt jolla on noin hauskaa. Voi olla. Joskus voi olla niin hauskaa, jos on hauskaa oikein. Se käy. Niin. Sehän käy. Meidät nähdään. Kyllä se pyörii. Kyllä se pyörii. Ihmiset voi sitten mallaa siitä meidät paremmaksi, jos siltä oikein vaikuttaa. Niin. Nyt olisi varmaan aika Rami laittaa 2025 läjään ensimmäinen viikko joulukuuta. Pidetäänkö me joulutauko? Oho, no nyt on jo aika paljon. No ei todellakaan. Paljon kysytty. Joulutauko on mun mielestä vähän niin kuin naisia ja lapsia varten. Mun mielestä joulutauko on vähän 2010. Joo. Et ympäri vuoden tehdään duunia. Kyllä. Ei lomailla, ei taukoja. Ei. 2020 pakettia vai? No, tai 25 pakettia? Ehkä 25. 2020 paketoitu. 25 ehkä. Pakettia. Mä en kyllä osaa laittaa sitä pakettia. Paljon on tapahtunut. Sekä maailmassa että omassa maailmassa. Ollut mielenkiintoinen. Tää on se, mihin ollaan menossa. Mielenkiintoinen kuva. Sana mielenkiintoinen kuvaa kyllä sitä hyvin. Joo, ollut sen verran rikas niin kuin monellakin tapaa, mutta sitten samaan aikaan se mitä me tälläkin ohjelmalla lähdettiin tavoittelemaan, sellaista niin kuin ei-ajankohtaisuutta, koska maailmalla on tuntunut tapahtuvan paljon ja ihmisistä on tuntunut paljolta se, mitä on tapahtunut. Ja sitten vielä eri kuplissa, että olkoon sitten vasemmalla oikealla uskovainen, uskomaton, niin joka kuplassa tuntuu, että on tullut räjähdyksiä. Sen takia myös pois niin kuin siitä ajankohtaisuudesta osakseen, niin vaikka on tapahtunut maailmalla ja omassa elämässäkin, niin silti mulla on itsellä pysynyt hienosti niin kuin semmoinen tasapaino sillä pääpiirteisesti, että ei se miltä ehkä jossain yleisessä ajatuksessa, jos sellaista on olemassakaan. No se, mitä yleisesti yleinen media tuo, niin se kuinka niin kuin jotenkin raskasta on ollut, niin se ei ole heijastunut mun elämääni. No joo, se sama kyllä. Se niin kuin ainainen uutisten kyylääminen aamustiltaan, se ei sovi mulle. Eikä se varmaan sovi valtaosalle ihmistä muutenkaan. Se saa vaan niin kuin omat ajatukset ja fiilikset sinne negan suuntaan helposti. Se on aika usein niin, koska se on aika usein myös niin, että se on se nega, mikä kerää niitä klikkejä. Ja se nega kerää niitä klikkejä vielä entistä enemmän silloin, kun ihmisillä on paha olla. Jep. Ja silloin, kun ihmisillä on paha olla, ne imee lisää sitä negatiivista maailmantietoutta, mikä ei suoranaisesti kosketa niitä elämää millään tasolla, niin se ei tee minkäännäköistä positiivista vaikutusta, vaan itse asiassa se negatiivisin loopin vaan. Mutta joo, siis tää on niinku mun mielestä kiinnostavaa ollut tässä vuodessa, että miten sitä on jotenkin osannut nytkin kelloa siitä niinku ulkopuolella. Kellomme ulkopuolella. Joo, ja tää podcast on ollut kiinnostava matka itsessään, niin kuin siis se, että matka podcastiin ja matka itseen. Sekä että. Ja sitten se, että kuitenkin aika tälleen tommosella nopeudella lähdettiin liikenteeseen sitten vaan niin kuin joka viikko. Niin. Vaan tehdään joka viikko materiaalia. niin se on. Ja katsokin, että se on viihdyttävää.
Onneksi viihdyttävä on semmonen melkoisen avoin termi. Ja onneksi se on tosi subjektiivinen. Niin se on, jep. Avoin termi ja subjektiivikokemus. Meistä voi tuntua viihdyttäviltä asioilta jotkut asiat ja se riittää. Jep. Ja jos joku viihtyy siinä sivussa tai sen lomassa tai ihan miten vaan suhteessa siihen tai suhteuttamatta siihen, niin sehän on vaan niin lisää. Hyvä on hyvä. Mennäänkö me tonne klassiseen pitkäripaiseen vai mihin me ollaan matkalla? Me ollaan matkalla tonne, mistä me käveltiin jo paljon ohi, joten me voidaan tässä ovella ympäri kääntö. Ympäri leikkaus. Kääntö. Niin. Käveläänkö vähän tuolla sisälläkin? No joo, sitä me ei ole vielä käytetty. Me ei ole kertaakaan oltu täällä. Se on Samppiseskus. Täällä Samppi. Jump trallalallalla. Sä näytät vloggerilta, vaikka me tehdään podcastia. Milleen se on mahdollista? Ei tajuu. Ei pysty ymmärtämään näitä asioita. Ei pysty ymmärtämään. Me ollaan menossa mihin? Purkauppaan. Purkauppaan. Me käveltiin siitä just ohi tuolla. Mitä purkauppasta on? Mä hakemaan sieltä hammasta. Mä en itse asiassa tiedä, onko se purkkaa, mutta se selviää meillä aika pian. Mä en halua ton jävän kanssa olla samassa tilassa kauhean paljon. Se oli tosi iso ja tosi pelottava ja tosi sekaisin. Hei, sä teit vaan tommosen niinku nopean arvion, mikä saattoi olla hyvinkin virheellinen. Voi hän oli rakastaja. Voi olla, että se oli hyvinkin todellinen se. Sun arviosta serrasmiehestä vai? Tosi uhkaava. Niin. Uhkaava mies. Se näytti vaan, että saattaa ottaa sut tavalla tai toisella. Kyllä, ja mä en siis voi sillä sit mitään. Se sit vaan tapahtuu. Ja sitä sä et kaivannut nyt vai? Sitä mä en nyt kaivannut. Okei. Pärjään hyvin ilman. ei semmonen kyllä ja. Mä en halua olla sen nuunuu. ai. Koska hän oli yksin tuolla niinku maailmassa. Se pelkkä se aurinko lauleskeli silloin vaan. Mutta se aurinko oli vaan täynnä vihaa ja se loisti semmoista vihaa. Sen siellä niinku. Sen siellä todellisuudessa. Siellä mikä se on? Mitä ne oli? Tiivitaavi, hipsu, laala ja pai, mitä ne on? Teletappeja. Että hän oli semmoinen niinku pahisteletappi. Ai hän oli pahisteletappi? Joo. Joo. Ja mä en ois halunnut olla sen nuunuu. Ymmärrän tavallaan. Jos kenenkään, mutta sen hänen ainakaan. Toisaalta se olisi saattanut olla semmoinen seikkailu ja kokemus, mitä sulle ei vielä ole tullut tässä elämässä. Se olisi ollut semmoinen kokemus, ilman muuta. Mutta onko se semmoinen kokemus, mitä sä haluat välttämättä? Et ainakaan nyt halunnut. En kaipaa sitä lainkaan. Et jos niinku joululahjan voisi toivoa, josko tää setä se? Ei, mä haluaisin joululahjaksi olla taas kovis. Se on varmaan tämän jakson jälkeen, koska siinä on mitään kuvallista informaatiota, niin lopputunnarin jälkeen siellä on todella hyvä story Kovisramista. Ja sitten me kannattaa kyllä mennä siihen uudestaankin jossain kohtaa, mutta ei tässä jaksossa, vaikka seuraavassa, koska mä uskon, että ihan kaikkea lopputunnarin jälkeen enää jaksa. Niin, se on ehkä joillekin liikaa se. Niin, ja sitten siitä monelle voi tulla semmoinen fiilis, että okei, nyt se loppu. Vaikka ei se siinä on Rikun bändin toi julistekin tuossa. Terve vaan, Riku. Kaisa. Rikulla oli siis ne Hitler-piiksit silloin. Niin. Ja on edelleen mun todellisuudessani aina. Ja se on totta, se sun todellisuus. Se on mun totta. Kyllä, koska se on niin hyvin subjektiivinen asia. Vesilammikko. Toivottavasti. Tuli toivottavasti vettä. Niin, no jos oli virtsaa, niin sitä oli myös paljon. Sitä oli tosi paljon. Kun mennään puristelemaan vähän. Tyrkäpää. Palama. Sinanbur. Pannaanko poikki? Pannaan hetkeksi. A few moments. Jäykempää metallia, mutta se toki mä voin katsoa himassa. Mä en muista, mutta muistaisin, että... Sä et muista, mutta muistasit. Niin. Lauseena toimiva. Aivan siis nerokas. Mä en muista, mutta muistaisin. Mutta muistaakseni, mihin me sitten mennään? Mennäänkö me johonkin kaffeelle? Mennään kaffeelle johonkin. Onko muita paikkoja käydä? Ai niin, apteekki. Oliko Kampis apteekki jossain? On varmasti. Todennäköisesti. Eiköhän siellä olisi. Mennäänpä Ampin apteekkiin. Koska pitää saada joku kemikaali.
jota suihkuttaa sierainreikään sopivin väliajoin. Joo. Harrastan edelleen sellaista. Nenäreikä siis suihkutet. Sanotaanko, että olen harrastanut sellaisten nenäreikien suihkuttelua silloin tällöin. Sä tykkäät joskus hengittää nenän kautta? Se on ollut mun mielestä semmonen OK-harrastus välillä. Mä tykkään tehdä sitä niinku koko ajan. Siis mä en ole semmonen suuhengittäjä. Monet ihmiset harrastaa sitä kyllä niinku sille yleisesti, mä oon ymmärtänyt. Mä oon henkisesti suuhengittäjä, mutta en silleen niinku oikeesti. Et fyysisesti niinkään. Joo siis, mut silti, vaikka mulla on niinku ollut haasteita nenän hengittämisen kanssa, niin mä en ole silti koskaan identifikoitunut suuhengittäjäksi. Joo. Niin siis se, mitä mä oon kohdannut maailmassa, musta on ollut siis ihmeellistä, että kuinka moni on suuhengittäjiä, niin kuin mäkin tunnen paljon ihmisiä. Ja kun se ei tunnu musta luonnolliselta, vaikka mulla on ollut hometalon jälkeen 5 vuotta, että mä en pystynyt hengittämään enää kautta. Siltikään mä en niin kuin kokenut, että mä oon suuhengittäjä. Henkisesti. Mä fyysisesti olin hyvin suuhengittäjä. Mutta niin se ei tuntu siltä normaalilta. Et se ei ole koskaan tuntunut siltä, että näinhän tämä toimii. Se on ollut enemmänkin vaan semmoinen niinku vaihtoehto. Käydäänkö elämämme ensimmäistä kertaa Petri Fun kaupassa? Koska siellä on nyt synttärit. Voi kertoa, että mä en ole koskaan käynyt Petri Fun kaupassa. En kanssa. Näyttää kyllä niin jännittävältä nuo synttärit. Petri Hauska on semmoinen kauppa, mikä ei ole koskaan puhutellut mua silleen kuluttajana. Niin, vaikka siis onhan siinä aika hauska nimi. Niin, siinä on se sana hauska, niin se on hauska. Mutta mietin, että sä laittaisit vaatefirman pystyyn. No mikä tää olisi tää? Ja sun nimi olisi Petri. Nimi on Petri. Kavereiden kesken. Pete, joo totta kai, mutta niinku kavereiden kesken sun tunnettaisiin, että sä oot semmonen hassuttelija. Mä oon hauska jätkä. Niin, sä oot se hauska jätkä. Joten kun mulla on kauppa, niin sehän on tietysti Petri Fun. Niin. Koska se on kansainvälinen se fun, niin se on vähän kansainvälinen se kauppakin. Jep, koska sä et halua ainoastaan myydä suomalaisilla, kun sä tiedostat Petrinä, että sit niinku lompakko ei paksune mahdottomasti. Tiedätkö sä yhtään missä täällä on apteekki? Mä en ole yhtään myöskään keskittynyt siihen, että mä tiedostaisin missä. Tässä kerroksessa ei ole, niin mennään alemmas. Menemme alemmas. Ei mennyt tästä alemmas. Mutta jos täällä olisi apteekki, niin mä olettaisin, että se olisi seuraavassa kerroksessa ja tuolla päin. Tästä ainakin yksi henkilö meni kerran alemmas, mun kaveri oli täällä töissä. Se ei ollut varmaan Petri Fun. Sillä ei ollut Petri Funia sen jälkeen. Se ei ollut myöskään silleen kovin kiltisti tehty silleen niinku yleisesti siivoojille ja muillekaan työntekijöille saati ei ollut. Muille ihmisille, kanssakulkijoille. Ei ollut. Mä joskus itse asiassa muistan, nyt tuli tästä mieleen Jeesukselle kiitos siitä, että mun TV-sarjani ei jatkunut kauempaa, koska mä suunnittelin sellaisen tempauksen, että mä tuun tän yksin kameran kanssa, laitan kameran seisomaan tollaiseen kohtaan, kun tossa on niinku lähelle tommoista ikkunaa. Joo. Ja sitten itse niin laitan se sojottamaan kohti tätä joo, kaidetta, kyllä. Ja totta kai se on niinku tehtävä tuolla ylimmässä kerroksessa, missä pystyy tekemään. Kamera tuonne selän taakse sojottamaan. Ja sitten kun se kamera kuvaa yksin tuolta tänne päin, niin mun tarkoitus tulla ja kiivet tästä yli ja roikkuu tuossa ulkopuolella. Se niin, että järkevältä. Niin, että se kamera kuvaa. Mä jännitin sitä pitkään. Mä olin suunnitellut, että tämän mä teen, koska se on niin jännä juttu. Mä oon tyytyväinen, että mä en koskaan päätynyt siihen. Tästä on aika paljon aikaa. Temppu, joo. Tästä on hyvän aikaa, en mä osaisi muistaa. 10 vuotta ehkä. Ei riitä. Ei riitä 10 vuotta. Se on ollut 2000. Se ei ollut 2010-lukua edes, eihän. Se voi olla, että se oli se ollut viimeisiä 2000. Voi olla, että se oli just jotain 9 niin. ehkä. Eli siitä olisi silloin, no sä oot ollut silloin 25. Niin. Joo. Mutta mä tosi paljon mentaaliharjoittelin sitä, just kävin testaamassa tätä myös, niin kuin Timmonen, tää on käteen. Ja sitten mä totesin, että tää on vähän paskamainen pitää niin tältä puolelta kiinni. Niin. Koska tässä on tää metalli täällä, ja niin se painautuu. On kiinni tässä. Niin. Mä elin se tosi monta kertaa mielessäni, niin miten niin se kiinnosti siinä roikkumisessa? Mua kiinnosti vaan se, miltä se näyttää täältä. Ja sitten pelkästään se ajatuskin, että mä teen sen yksin, että mä laitan sen kameran tonne. Niin, että se kamera kuvaa täältä, kun sä roikut ei se tuolla. No, käytännössä ei, vaan että se on tuolla samassa kerroksessa mun kanssa. Eli se kamera näkee sen täältä, aha. kun mä olen täällä toisella puolella sitten
Eiköhän nyt ole, että mä voin pitää kameraa, jos se Noin 15 vuotta myöhemmin. Joo. Se on yksi huonoimpia ideoita, mitä mulla on ollut. Se on kyllä tosi huono idea. Ja ehkä myös se, että mulla on ollut huono idea, kyllä. Mutta siis niinku tää on myös, se oli myös niin huono, että mun itsesuojeluvaisto ei koskaan päästänyt mua tekemään sitä. Ja. Mutta jos mä olisin ollut 5, 6, 7 vuotta nuorempi, niin mä olisin varmaan tehnyt se niinku ajattelematta. Kyllä. Et se etu on siinä, että ihmisellä tulee ikää, niin se itsesuojeluvaisto vähän kasvaa siinä. Ja sitten sen itsensä ylittäminen tulee haastavammaksi, yleisesti haastavammaksi koko ajan. Et sit tarvii harrastaa jotain sellaista itsensä ylittämistä koko ajan. Tämmöiset jännittävät asiat ei niinku tunnu enää niin tärkeältä. No ei tässä vaiheessa varsinkaan. Ei tunnu niin kovin tärkeältä, että pystyisi tekemään kaikkia jännittäviä asioita. Niin ja sit toikin niinku, että... Tai niinku sillä tavalla, niinku tällä tavalla jännittäviä, että ne on niinku tosi vaarallisia. Niin. Ja sit ei niinku... turvaköysiä. Ja miksi? Siksi, että saa validaatiota joltain ihmisiltä, jotka katsoo televisiosta. Jotakin tuntemattomuutta, joo. Niin. Ennemmin niinku koen itseni tärkeäksi. Varjoliito ehkä, joka on tosi vaarallista. Niin, mutta ei mua kiinnosta sekään. Mua vähän ehkä kiinnostaa. Niin. Mutta ei niin paljon, että mä lähtisin sitten vartavasti jossain toteuttamaan. Mutta... Ainakaan yksin. Niin. Mut niin. Niinku... Jos tulee tilaisuus, niin sä teet sen. Joo. Joo. Mä oon taas miettinyt, mennään tuolta alas. Eikö mistä alas? Mistä pääsee alas? Tosta ainakin. Tosta alas. No niin. Mä oon miettinyt sit taas niinku sitä, että me isovelihan on hypännyt monta kertaa benchiitä. Onko? On. Ja kuulemma niin korkeita, mitä Suomessa pystyy hyppäämään. Joo. Mä en luota benchiin yhtään. Niin, siis mä olin just tulossa tähän, että sekä benchi että laskuvarjohyppy, ne ei ole kumpikaan kiinnostanut mua alkuunkaan. Ei muakaan. Et benchi ei ole mun mielestä se ei jostain syystä kiinnosta mua. Se ei ole niinku... Jotenkin siinä on jotain, mikä pistää vastaan siitä, että mä oon narussa ja hyppään. Ei ole siitä kyse, että kun mä luottaisin, että se... Mennään vaikka ton päin. Onko se just niin, että se tuntuu liian turvalliselta? Ollakseen niinku semmonen mukariski juttu, että se tuntuu liian... Ei siinä ihan sitäkään ole, että se tuntuu liian turvalliselta. Tuntuu turhaan epämukavalta, että mä tekisin sen, mutta se ei johdu siitä, että mä pelkäisin, että se ei niinku toimi. Niin. Että siinä ei ole sitä aspektia, siinä ei ole semmoista niinku että se voisi epäonnistua tai kuolemanpelkoa sen kautta, mutta se ei ole niinku kiinnostava mulle. Mutta varmasti siitä tulee hyvä fiilis. Luultavasti. Koska se on vähän niin kuin sun läheltä piti tilanne, että sä melkein kuolet vahingossa jossain, mutta sit sä et kuitenkaan kuole. Jep, sä selviit hengissä niin. Yllättäen. Se on se hyvä fiilis siinä. Mieli luulee, että nyt se loppui ja sit se ei loppunutkaan, niin tulee hormonikoktail. Täällä ei nyt ole kyllä apteekki. Ei ole. Se on... Pitäisköhän me oikein... Pitäisköhän sitä niinku oikein miettiä, että... Missä se voisi olla? Tuolla on kuitenkin niinku kaupat. Sva? Tuossa on kuitenkin kauppa. Siinä on kauppa. Luulisin, että voisi olla niinku aika lähellä. Mä en muistaakseni Kampis käynyt koskaan apteekissa. Mä en niinku... Tää Hepsen otti kattoo nyt täältä, että onko Kampissa apteekki. Katso vain. Täällä Burger King, jos se käy. No se on kyllä itse asiassa aika lähellä. Kampin apteekki, missä sinä olet? Urho Kekkosen kadulla. Salomon katu 19. Ei kertonut mulle yhtään sen enempää. Katoppa tekoälyltä, kysy missä, onko Kamppikeskuksessa ja jos on, niin missä kerroksessa. Sekin voisi olla ihan validi vaihtoehto. Tekoälymystö ehkä osaa. Tekoälynystyrä. Tekoälymystö löytää sen tiedon parhaiten. Kamppi. Kauppakeskuksessa. Apteekki. No niin. Tässä on myös Hesburger. Täällä on Hesuli. Turun Burger King. Kyllä. Turkulainen Burger King. Kauppakeskus Kampissa Töölön apteekki sijainti. Suoraan meidän edessä. Töölön apteekki. Siellä näkyy olevan. Noniin. Kannatti käyttää tekoälyä, koska heti löytyi. Heti kun sä sanoit sen, niin mä näin ton kyltin tossa. Ilman sitä me ei oltais koskaan löynyt. Ei. Mä olisin mennyt vaan Spice hakemaan jonkun hyvän namujäätelön. Joku namujäde. Vois sen joka tapauksessa hakea, koska mä oon semmonen namuseta. Onko sä tämän kylän kovin namuseta? Mä oon tämän kylän kovin namuseta. Ai. Voidaan me toki hakea
Oho, mulla on joku autofokuslokki. Hakemaan namuskuukkelin jäätelöt vai? Niin, mutta mietin myös sitä kahvittelua, että sekin olisi tosi kivaa. Se mennään sekin hakee. Ne ei näe kovin lähekkäin vaan toisiaan. Ei, että se ehkä sulaa se jäätelö. Jäätelö. Mennään tähän kuvaamaan naamaa, niin kun sä oot siellä, mutta... Mä katkaisen tämän. Mitä? Mä katkaisen tämän. Sä voit puhua siinä. Joo, kyllä tää tallentuu. Itse asiassa mennäänpä näin. Stealth mode. Nyt ollaan niin stealthista. Very stealth. Tarvinkohan mä mitään apteekista? Nenäsieraan reikä olisi se, minkä mä haluaisin täyttää jollain töttöröllä, missä olisi jotain nestettä. Se olisi kiinnostavaa. Moikka, onko teillä nenäsumutteet missään? Joo. Mä voisin ottaa yhden Bepanthen voiteen. Sekä että... Sekä että... Vai? Tää Otrivinen mentoli on se, mitä mä haen. Ja. Hyvä, kiitos paljon. Pänksyli sanotaan täällä päin. Pänksyli. Pänksyli. Joo, siis mä oon kuullut tästä, mutta mä olin vaan unohtanut sen. Joo, täällä Hesas. Täällä Hesoes. Eiku Hesas. Hesas. Joo. Me olemme turkulaisia. Joo. Otitko sä oikeesti pekotteeniin masturbointiin? Otin. Classic. Mulla on aina liian vähän korvatulppia, mutta mä otan tästä pari pökällettä lisää. Mielikkiä, ei kiitos. Mä en tiedä mikä se on. En mäkään, kiitos. Moi. Joku pieni pussukka kyytiin. Kiitos. Moi moi. Kiitos. En tarvitse, kiitos. Moi moi. Saanko mä luikauttaa mun ostokset myös sinne sun pussiin? Saat luikauttaa. No niin, nyt mä oon valmis kohtaamaan maailman. No niin. Einarihan on siis lähdössä tässä maailman ajassa, tässä todellisuudessa, jota me elämme, lähdössä huomenna aamulla kohti Lontoota. London Boys. Ja tää oli nyt sitten yksi Tää pieni pätkä London Boysin musiikkivideosta, missä jätkät tanssii silleen, kun Einari tulee tanssimaan. Einari näkyy myös siinä videolla niissä vaaleanpuoleissa vaatteissa. Tässä pieni pätkä siitä musiikkivideosta. Oli hiven jännittävää, kun mä tiedän yhtään mistä puhut. No sä tiedät, kun... Mennäänkö Spice-Side'siin? No siis me olemme täällä jo. Mä otan pyörämyrskyn. Jos yhden saa valita. Please. Ota vaan. Se on pinjata. Einari. Olethan tietoinen maailman panda-asioista. Olen. Erittäin hienoa, että tuolla on Fania Pinjada. Oh my god! Tässä olisi vaahtokarkimakoinen limppari. Joo. Hurkkalimppari. Joo. Japanialainen mustikka. Jää. Käsi on vähän edessä. Ehkä mango. Meloni. Ja jelly. Tää jelly pitää ottaa. Toi otetaan maisteluun toi. Otat sen nyt siitä. Mä olin innoissani. Ja sitten valitse vapaasti sinä toinen, mikä... Ei mikään tiedä. Kyllä sä tiedät. Kyllä sä tiedät, Einari, mistä sä valitset. Ei. Sun naama vääntyy jo niin paljon. Kyllä tää Candy mua vähän niinku kutsuu. Ja sä et tiedä tosiaankaan, nää näyttää vähän myöskin siltä niinku... Nää näyttää vissiin vähän Squid Game-kavereilta. Niin vähän. Mut näille ei oo kuitenkaan, nää on Candy-kavereita. Onkohan nää... Kai ne nää on, nää näyttää tosi huonot molemmat. Niin näyttää. Niinku oikeesti chili ja sit karkki. Tää on niinku nallekarkki. Ja karkki. Ei, kun siis se on vaahtokarkkimaku. Mä en vaan ymmärtänyt, että se karkki myös lukee siinä, mikä se niinku on. Niin. Tää tuotenimi on siis karkki. Joo. Ja tää maultaan Tuleekohan toi semmosen vaahtokarkki. pötkönä ulos tuolta? Mä toivon, semmonen vähän limainen. Limainen vaahtokarkki. Oi, niin imeskelty. Vähän tällainen, mut nesteessä. Miksi tää on tämmösiä kakkapökejä? Joo. Niin. Mitäs me tultiinkaan hakemaan? Me tultiin hakemaan pyörämyrsky jatski. Saadaan aikaan varsinainen pyörämyrsky. Moi. Mä otan yhden pyörämyrskyn jätskin. Millaisia vaihtoehtoja meillä oli? Pieni, normaali ja överi. Överi kuulostaa liialta, niin mä otan normaalin. Sekis. Yritikö sanoa, että överi kuulostaa riittävältä? En. Ja mähän otan siihen tietenkin pätkistä, timerakeita ja Kinder Maxia. Oh my god. Sinne tulee pätkistä
Daimrakeita ja Kinder Maxi. Jes, tähän hintaan kuluu 251 €. Joo, otetaan silti se kolmas jo. Sitten mitä sä otat? Mitä mä otan vai? Niin, mä katson laitan. Jos sä piffaat, wow my god. Nää voidaan nämä äänet leikata tästä kohtaa pois. Sitä ei pakko mainita. Erikseen. Siis mulla on tosi ok, että mainitaan. Mä rupesin täältä meinaa just katsomaan mikä mun pankkikorttini tunnusluku on. Ei. Lähinnä Visani. Joo. Kyllä mä haluan... Ja siis sä voit vapaasti ottaa... Ei siis niinku... Ota mun puolesta 3 kanssa, mäkin otin 3 otsasta. Joo. Oh my god, joo. Mä en lähtisi noihin niinku Turkin noihin koviin ei, siis asioihin, se on vähän niinku outo. Mä voin kertoa, että mä otan vaan suklaata, se on niinku se mitä mennään. Mut mitä sä otit? Mä otin pätkistä Daimraetta ja Kinder Maxi. Oh my god, joo. Mulla on kans kombo valmis kyllä. Amerikan pastilli, susupala ja Daim. On todennäköinen. Kohta. No joo, tuo normaali näyttää kyllä aika normaalilta. Överi saattaisi olla vähän iso. Siitä. Tuleeko siihen Kinderiikin? Tulee. Oh my god. Tulee toinen vielä. Toinen sit. Oliko päästään normaali kokoinen? Joo kyllä, ja saa myös sekoitusjätski. Oh my god, miksi sun piti sormettaa? Koska siitä oli putoamassa luksaa tohon pöydälle. Mä joudun muuten taas katkaisemaan, kun mä suoritan maksun. Saat katkaista. Mut sä voit myös leikata tietysti tätä videoa myös niin, että siinä on sen luonnollinen leikkaus siinä. Mun mielestä leikkaaminen on vähän. Se on vähän ysäri. Niin. Laitetaan siihen Daimrae. Yes. Mä unohdin jo mitä mä ajattelin. Susupala ja Amerikan pastilli. Tuli mukaan niin yllättäen. Jep. Mene pois, niin ne 2 kelloa niin 1. Kiinnostava tilanne. Mä tiedän mitä mä haluan, mutta sitten kun mun kysytään mitä mä haluan, mä unohdan täysin. Joo. Täysin mahdoton sanoa. Siis tää ei ole mikään yleinen ominaisuus, vaan niin se oli mitä nyt tapahtuu. Kyllä. Ai. Täällä on muuten jotain kakkaa täällä. Mä käyn Joo, ja maistellaan niitä ehkä sit jossain silleen voidaan vaikka pyyhkästä ne ihan itse. Joo, en mä ajatellut, että nää maistellaan tässä ja nyt. Me syödään jäätelöä. Pokemon. Pokemon omaksenissaan. Nyt meillä on Spice Ice jädet. Onkohan täällä hyvä toinen kuvakulma? On. Yes. Kippis. Kippis. Gimppis. Pätkiksestä tulee tähän ihana sellainen mintun maku. Tähän ei. Koska tässä ei oo. Kiva minttu. Onkohan siellä sekä Ville myös seas? On. No niin, hienoa. Varo, ettei ole paidalla. No niin. Sä lähdet Lontoon. Joo. Mä mietin lähinnä normaali. Mutta onko tää normaali? Tää on tässä vissiin kontekstissa joo. Kyllä. Seuraava koko oli överi, niin se varmaan pitää paikkansa, että se olisi ollut vähän liikaa. Nimi vaikuttaa siltä, mutta usein on vaan semmoisia mainoslauseita. Sä voit kuvitella, että tässä on Tässä tapauksessa se olisi voinut olla totta. vaikka pari desiä lisää. Edes pari desiä lisää. Toi on hieno kuvakulma kyllä. Mä asensin sen just sitä varten, että toi on niinku se art. Ja myös tosi tärkeä. On. No mut sit saa vara-äänet, jos nää menee vituiksi. Niin jo siitä saa, en mä tiedä mitä siihen ääneen tarttuu. Noin liukuportaat ainakin. Niin. Mut joo, Lontoo. Joo. Kiinnostavaa kyllä lähteä. Viimeksi mä oon käynyt Lontoossa siitä jo vuosia. Ja tähän London Boysiin taas väliin. Pelkkää musiikkiin. Aha. No siinä meni mainostulot tältä jaksolta. Joo.
Me ollaan saatu niin paljon mainostuloja näistä meidän YouTube-revenueista. Ehdottomasti. Niin. Mä oli alunperin lento silleen, minkä mä meinasin ottaa, olisi ollut vähän edullisempi. Mä olisin ollut siellä silleen niinku kello 12 jälkeen yöllä. Mut sit siinä tuli vähän sellainen, että niinku jo ensi yönä. Itse asiassa se niinku mulla meni aivot solmuun. Huomenna perjantai, lauantai. Tänään on perjantai. Joo. Seuraavana. Eli nyt kun mä menen lauantai aamuna, niin mä olisin ollut lauantai iltana just. Mun mielestä oli ehkä jopa ennen vähän 12. Joka tapauksessa on 12 nurkilla. Eli melkein sunnuntai puolella. Joo. Tästä mulla on sunnuntaina puoli 12 siellä niinku se the thing, mihin mä menen. Niin sit mä ajattelin, että jos mä en pääse ensinnäkään mihinkään, niin mä oon lentokentällä se muutama tunti, jos mä menen suoraan niin samoin silmillä niin kuin sit siinä, minne mä oon menossa. Niin sit loppupeleissä mä päädyin tähän, että ehkä kuitenkin niin, että mä oon siellä ja mä voin nukkua yön ja sit mennä vasta niinku. Parempi mä menen sellaiseen hauta-arkun kokoiseen hotellihuoneeseen. Sä päädyit siihen kapselihotelliin? Joo. Onko se siellä lentokentällä? Ei. Se on aika keskustassa. Se on siellä Piccadilly mestoilla. Joo. Saa nähdä, kiinnostavaa. Tässä on siitä kuvaa, koska mä oon ollut siellä siinä kohtaa kun tää on ulkona. Oliko hauska reissu? Joo. Oli hyvä reissu. Sä et ottanut siis autoa vuokralle? Ei. Mä otin vaan se hauta-arkun huoneekseni ja se riittää. 2 yötä? Joo. Ja se luovutus saisi olla joskus 10 aikaa ja mulla on sitten lento 6-7 aikaa. Mulla on vielä vähän hengaamista siinä tiistaissa siellä. Maanantai. Ei! Nyt meni taas oikosulkuun. 25 on lauantai, 26 sunnuntai. Joo, eikö maanantai mä sen lennon takaisin? Joo. Maanantai ja tiistain välisen yönä mä oon back. Ymmärrän. Joo. Niin 2 yötä. Alunperin tsekkasin sitä, että olisin lentänyt tiistaina takaisin, koska se on usein edullisempaa kuin maanantaina lento. Ja perjantai ja maanantai on usein kalliimmat lennot. No. Niin mä katsoin hintoja, niin itse asiassa on edullisempaa tulla maanantaina, vaikka lennot on kalliimmat, koska mun ei tarvitse ottaa sitä hotellihuonetta enää 9 yöksi ja sit tietysti 1 päivän eläminenkin maksaa. Koitit se VPN-hakkerointia siinä lendon etsimisessä? Mä koitin. Jos sä paat sijainniksi Intian ja tyypillisesti tai Brasilian vaikka, niin sun lennot on yleisesti vähän halvempia. Vaikka lentäisit Helsingistä. Itse asiassa en testannut. Kokeilin vaan eri laitteista selaamista palveluista ja IP:stä niin kuin Suomen sisällä. Mut joo, en hypännyt Intiaan. Ensi kerralla. Ja ilmeisesti jos hotelleja etsii, niin jos sä paat VPN sijainniksi Kiinan, Joo. niin saa halvemmat myös. Okei. Näin olen lukenut. Joo. Jos ei sulla ole rahaa, niin sun pitää saada vähemmällä. Ajatus. Joo. Valitettavasti useat VPN on maksullisia. Ja niin. Siinä on se dilemma.
Tässä kohtaa, kun pohja alkaa häämöttää, tässä olisi se pienin kokokin riittänyt. Todennäköisesti. Mutta ei ole ihan pakko vetää loppuun. On. Kyllä äiti. Lautanen tyhjäksi tai muuta, että nouse pöydästä. Niin. Sun pitää miettiä nyt Afrikan lapsia. Aika sukulainen myös tää jäätelö, by the way. Tää on todella. Tähän olisi voinut ottaa ehkä vaniljaa jäätelöä. Enemmän suklaata, yleensä enemmän suklaata. Me myös molemmat otettiin pelkkää suklaata. Koska jos voi... Mä en enää ymmärrä, miksi mä otin sen. Miksi mä ottanut vaniljaa jäätelöä? Niin, sä ajattelit ottaa vähän suklaata. Näin on. Sä ajattelit, että se on tylsää, jos siinä on vaan vaniljaa. Mitäs sä menet Lontoohan tekemään? Muuta kuin onanoimaan semmoiseen pieneen kuutioon. Se on sanomatta kuin selvää. Mulla on siellä sellainen... Onko siellä semmosia oksennuspusseja? Siellä laatikossa. Oikeesti mälläyspusseja, niin. Olisiko lentokoneissa joskus? Mä en tiedä. Ainakaan noissa videoissa, mitä mä oon katsonut kyseisestä, niin ei oo ollut. Miksi on sun nenäliina? Mut siellä on pyyhe kyllä siellä huoneessa. Siihen voi kuivata. Niin, kyyneleet. Joo. Siellä on ajateltu kaikkea. Kyllä. Ja ymmärtääkseni se on alun perin japanilainen konsepti. Ja sen voisi kuvitella, että siellä olisi kaikenlaista. Mut siellä oli... Oho. Katoin muutaman video siitä, että kuinka upea se on. Että voiko siellä ihminen asua. Niin... Siellä on kyllä upea suihku. Siellä on siis, tai useita suihkuja totta kai. Ei siinä omassa kapsulissa, vaan suihkualue. Siellä on myös sellaisia pieniä koppeja. Ja no, niissä tosiaan se alue, mihin sä jätät vaatteet, ja sitten on se suihkualue. Mutta se on sellaisessa niinku 4 metrin kokoisessa tilassa, ei edes 4 metriä, koska se ei ole metrin leveä. Niin joku tyyppi näytti sieltä videoita. Tää on tosi kätevä tää suihku, että kun tässä on tää alue, missä laitat vaatteet, kun tää suihku on päällä, niin se kastelee ne suoraan, koska siellä ei ole tilaa sille suihkulle, veden suihkulle niinku olla osumatta sinne. Niinku... Ei kun se on kiinteä. Ja amerikkalaiset tuli. Ja sitten painetaan kerran, ja sieltä tulee 4 sekuntia. Et sit kun laitat vartalo siihen eteen, niin se vähän blokkaa niinku sitä aluetta, mihin sä jätät ne vaatteet. Ja tässä oli myös kyseessä videossa sanottiin, että ensimmäinen puoli minuuttia sieltä tulee jääkylmää vettä. Ja kun se oli väistelee sitä. Ei vaan kun siellä ei pysty väistelemään, siellä ei tilaa. Musta tossa konseptissa oli vähän hiomisen varaa. Näitä on edelleen näitä sortsikelimiehiä täällä. Silloin täällä näkee. Hei, koska meillä on joulu. Täällä on vähän vilakka mun mielestä sortsi. Se on sun mielipide. Se on mun mielipide. Niin, mutta siis tuo on mun mielestä kiinnostava seikkailuna toi hotelli kyllä. Varmasti. Et se on. Itse tosiaan en ole kokeillut vielä kapsulihotellia. En mäkään, ja mä haluan kokeilla se, ja tää on melkein niin ainoa mahdollisuus perheen kanssa viitsin mennä. Ymmärtääkseni perheessä on. Onko ne yksihenkisiä vai meneekö sinne 2? Riippuu kapsulista, toi on ainakin yksihenkinen vaan toi. Mut niitä on semmosia isompia kapsulleja, mitkä sit missä on sit jopa jotain lattiatilaa. Mä otan sitä pois. Niin. Otetaan tätä kautta. No niin. Sen lisäksi, että mä menen sinne hauta-arkkuun makaamaan, niin jatketaanko matkan? Vaan mahdollisesti. Toki ei meillä mikään kiire ole mihinkään. Ei jatketa. Mutta mä en tiedä kuinka paljon tää meteli on niinku paras. Ei tää on paras paikka olla. Ehkä me löydetään joku. Me ollaan tyypillisesti oltu ihan täysin niinku semmosessa hiljaisessa. Aivan siis täysin hiljaisessa. Saatit kaikki tuotteet. Tossa on joku, toi ei sun vai onko se? Se ei oo mun. Okay.
No itse asiassa otetaan se pois. Se ei ollut mun, mutta mä oon kehittänyt itse asiassa sellaisen tavan, että jos mä interaktioin roskan kanssa, jonka mä näen, niin sit se on mun omaisuutta sen jälkeen. Sit sä hoidat sen. Niin, sit se on mun hoidettava, mutta jos mä tuolla kadulla kuljen ja näen roskan, niin mun ei ole välttämätöntä sitä poistaa sieltä. Mutta mä oon myös harrastanut sitä, että mä kerään siis yksittäisiä roskia. Niin kuin esimerkiksi ton tosta. Esimerkiksi ton voisi kerätä, mutta mä en interaktioisi sen kanssa, niin sit se ei ole mun. Mitä lasketaan interaktioksi? Se, että jos mä kosken siihen. Aha. Eli jos sä näet jossain ydinjätettä, niin sun ei ole pakko... Joo, ei. Jos sä koske siihen, sun ei ole pakko sitä... Ei, mun ei ole pakko sitä hoitaa. Okei. Täällä on joulukamat normaalissa. Ne on varmaan elokuusta silti jo ollut. Ja kyllä tässä kohtaa vuotta on nyt tosi hyvät. Mennäänkö yksi alas? Mennään vaan. Niin se Lontoo mun matkan kohteena. Käännetään kamera taas. Mä 2019 maksoin Kickstarter-rahaa Storror-nimisen parkour-ryhmän videopeliprojektiin, ja tähän määrään, mitä mä maksoin, siihen kuului sellainen miksi niitä sit kutsuttaisiin suomeksi, sellainen etu, että kun mä oon tällaisen määrän maksanut, niin sitten päähän ja ylös, käy. Niin sitten minusta luodaan hahmo tähän peliin, ei pelattava hahmo. NPC vai? Kyllä. Ja sitten mulla kuuluu niinku tähän nyt sitten se, että mä saan luoda liikkeen sille mun hahmolleni, mutta ei parkour-liikettä. Se oli se ajatus siinä, mikä on toisaalta ihan hyvä, koska mä en osaa parkouria. Vielä? Mä oon osannut sitä katsoa kyllä niinku televisiosta YouTuben kautta. Silloin mä katsoin paljon Storroria silloin 19 ja varmaan 18-17 bla bla siellä kulmilla, mutta nyt sitten varmaan viimeisen 3 vuoteen ei ole tullut katsottua kyseisen jengin videoita juurikaan. Oliko se kenties unohtanut, että sä oot liittynyt tai ollut semmoisessa? Onko se kuinka tasaisesti niin muistutella? On siis, sieltä on kivasti tullut niin kuin infoa siitä pelin kehityksestä. Joo. Ja sitten siitä, että se totta kai silloin heti 2019, kun tämä starttasi, se piti olla heti, niin kuin sitten, heti seuraavana vuonna tämän session, mihin mä nyt oon menossa. Mutta 1-2 yllättäen tuli jotain pientä ai niin, lunssat maailmalla, niin sitten tämä sessio lykkääntyi ensi vuosia ja sitten se lykkääntyi lisää ja nyt se on tässä. Aasialaislunssa. Jotain sellaista. Joku siitä joskus sanoi. Ja. Niin sen takia se on nyt tässä. Niin. Mutta myös tämä pelikehitys on ymmärtääkseni vähän hitaammin edennyt kuin mitä ehkä oli oletettua. Joo. Oletettu, että se oli. Se on siis joku parkour-ryhmä. Kuka sitä peliä kehittää? Mikä se? Siis en muista enää sitä pelikehittäjätiimiä, mutta ei ole ne jäbät itse, ketä sitä tekee, vaan siinä on joku pelitalo. Mutta he on totta kai niinku, ymmärtääkseni niinku päätuottajan roolissa siinä, että he päättää, että mikä se on, että se olisi sitten mahdollisimman heidän mielen mukainen, niin. kun he tekee omalla nimellään pelin. Niin. Ja ajatus se oli tekeminen olisi semmoista, kun niillä on oikeastikin se tekeminen. Niin, se ajatus heillä oli se, että ei ole yhtään ainutta hyvää parkour-peliä, että he haluaisi tehdä niinku. Mikä se oli? Mirror's Edge oli semmoinen peli joskus aikanaan, missä oli vähän niinku parkouria. Joo, se oli se silmistä. Joka oli ihan pirun hyvä peli. Joo. Mä tykkäsin kamalasti. Sitä tuli hakattu. Täältä ei pääsekään ulos. Se oli sun lemppareita silloin. Se oli mun lemppuri. Pääsee jonnekin. Päästään ulos. Joo, se oli mun. Mä pelasin sitä tosi paljon. Siitähän on siis tosi paljon aikaa. Se on ollut 10-luvulla joskus. Ja se oli graafisesti ihan kivan näköinen se Mirror's Edge. Oli. Se oli jotenkin sellaista aaltoa, että se jopa näytti hyvältä samaan aikaan. Kun se. Joo, että voin kuvitella, että nyt ainakin 10 vuotta myöhemmin niin varmasti saadaan aikaiseksi jotain niin, siis se, hyvin kiinnostavaa. Niin, oletettavasti. Grafiikat on ollut kyllä sellaiset videopeleissä, että viimeisen 5 vuoteen ei tunnu, että on tapahtunut mitään muutosta. Siis se, että paitsi Unreal Engine. On, mutta sitten taas sekin, että ennen sitä Unrealiakin oli jo vastaavan näköistä grafiikkaa.
Mutta sen jälkeen, kun se uusi Unreal tuli, se vähän jämähti paikalleen. Niin. Et ei ole tullut semmosia loikkia, mitä niinku siihen mennessä se on jäänyt vähän paikalleen. Mut joo, sellainen joku liike, motion capture, mikä se suomeksi on, liikkeen tallennus, kuvaussessio. Ne kuvailee sua, että miten sun kroppa liikkuu. Miten mun kroppa liikkuu siinä liikkeessä, minkä mä sit kehitän. Niin varmaan ne peruskävelytkin ottaa, jos sä oot kävelevä NPC siellä. Niin, siis joo, mä en tiedä yhtään siitä sitten, kun en muutenkaan tiedä siitä pelistä mitään, mutta siis se, että missä, miksi, miten, milloin se hahmo siellä sitten ehkä on jossain löydettävissä. Niin, oletettavasti. Oletettavasti. Joo, ja mä tilasin siitä silloin PlayStation 5-version ja siitähän on ollut sitten niinku PC-beta-hommia jo pitkään, mutta niitä mä en oo sit hinkannut missään syystä, että mä oon Mac-mies. Sä et oo mikään PC-pelaaja. Mä en oo mikään PC. Mä oon vaan PC. PC on PC:stä. Tää on PC:stä. Mitä permanneina? Yeah. Vai sellistä. Sellistä. Niin sä et tiedä tosiaankaan, että käveleksä siellä vai seisoksä vaan paikallaan ja sit sä teet jonkun yhden karateliikkeen. Ja sit se on siinä. Toistaiseksi sulla on niinku tosi vapaat kädet. Mä luulen, että ne vähän pystyy rajoittamaan. Tarvit sua kyllä sitten siellä paikan päällä. Niin ääntä ne ei tallenna, niin mä en. Tai siis en ainakaan tiedostaa, että olisi semmoista ääntä. Niin, että sulta ei tulisi mitään semmoista slogania myöskään. Se olisi kyllä hienoa, että voisi vetää oikein niin huonolla suomi-englannilla kuin mahdollista. Toki niin mun englanti olisi jotenkin täydellinen muutenkaan, mutta niin sillä sun tavallisella englannilla. Sillä mun tavallisella englannilla. Sillä mun Tommi Mäkis englannilla. Varsinkin tämä niin lauseiden muodostus siihen päälle. Niin. Ja vielä pieni univaje. Niin. Siitä tulisi aika täykky. Täykky. Joo, mä vielä tiivistän tähän loppuun, niin kuin näette tästä palkista, että tää loppuu. Mä en oo PC-mies, mä oon NPC-mies. Jep. Mä olisin lähtenyt kamalan mielelläni sun mukaan, mutta valitettavasti nyt ei pysty. Ensi kerralla sit kuule. Ensi keijäjä. Sanoitko sä myös hei? Hei vaan kuulijat ja näkijät ja höpsänautit. Mikä kuuntelemaan höpsänauttia Spotifyhin ja Apple Musiikkiin ja YouTubeen ja Tidaliin ja Deezeriin ja kaikkiin musiikkipalveluihin, mitä te käytättekin. Saa laittaa someihin myös Instagramista ja Facebookista. Ainakin löytyy sieltä musiikista. Mitä syklin suuhun tuo? Mitä syklin suuhun tuo? Ei naari jara. Istun divanilla vaina Niin magiaa suut mahan täynnä. Kakkosuklaatikari. Sä voit muuten pistää vähän lisää löylyvet. Eikö siellä ole paljon vähän? No ei ole paljon vähän. On tänne se sieltä. Vittu. No vittu tänne se. Tänne se. Se kauha. No siinä on tänne se kauha. Ai sä oot kohta mukaan. Joo. Mä luulen, että hei kaikki iltakontsailijat. Tervetuloa Setärekkaan. Setärekkaan. Kyllä niinku semmonen. Vittu hieman hämmö. Mutta eikä täällä ole mitään valoa. Ei niin. Mutta täällä on audio-nautinto. Tervetuloa Suomen ohjaajasta, kun mä sanoin, että tervetuloa tänne Setärekkaan. Sä ymmärsit sen viittauksen? En ymmärtänyt, meni ohi. No me tehtiin vähän musiikkia ja sit niin. Sitten mulla tuli siitä
joku toinen musiikin tekijä mieleen, jolla oli joku reggae-rekka. Joo. Täällä on vähän lämmintää saunat mulle. Mikä sanoisi, että semmoinen pyhä kolminaisuus? Niin kuin Pirkka-Pekka Petelius. Pusero, pusakka ja pöksyt. 3 kovaa peitä. Kuka muistaa koskaan sanan pusakka? Puhuessa jostakin vaatekappaleesta tosissaan. Tai milloin on viimeksi sanonut pöksyt? Ilman, että siinä on pikku edessä. Pikkupöksyt. Mutta tietysti pikkupöksytkin on vähän semmoinen, että ei sitäkään sanottu sille ihan. Ei se ihan. Ja joka päivä. Ei se ihan sellainen kuin arki käytössä ole sellainen kovin usein. Mutta pöksyt sellaisena niin kuin irtos erillissanana. Irtopöksyt. Ei vaan pelkät pöksyt. Eli pöksyt. Pöksyt. Niin kukaanhan ei käytä sitä sanaa mistään vaatekappaleesta. Oikeasti. Se olisi melko vitsikästikin, jos joku käyttää sitä vaikka lippalakista. Kun sanoit, ei mistään vaatekappaleesta. Niin. Lippalakki. Miksi se on pelkkä lakki? Siksi oli lippa. Millainen on lakki? No, oli vasta lippaa. Eikö se onko suikka? Lippasuikka. Onko se sama kuin kuikka? Ei. Ei suinkka. Ei suikka. Se on simmotto erilainen. Semmoinen tämmöinen. Joo, ja pusero myöskin. Pusero ja se pusakka. Pusakka on enemmän päällystakki. Vaikka on pusakkaa käytetty viimeksi 80-luvulla. Mä sanoisin, että sekä pusero että pusakkaa jostain sieltä kotoisin. Mä oon mun mummuni kuullut käyttävän niitä. Mummuni puki mun pusakkani. Mun mummuni teki mun pusakkani myöskin. Se teki mulla joskus sellaisen nahkapusakan. Nahkapusaka. Rami, tässä on sulle tällainen nahkapusakka. Se oli sellainen nahkatakki. Siis se teki mulle. Oliko se juurikin noita tavoitetta? Joo, siis mä kerron tämän tarinan. Siinä esiintyy tämä mummomme Irma. Niin rauha sielulleen ja muistulleen. Niin. Mä toivoin kovasti, että mä olisin kovis synttärilahjaksi. Voinko mä olla synttärilahjaksi? Joo, mä toivoin, että mä olisin kovis. Ja tää oli muistaakseni muistaakseni ehkä 10. synttäri. Ikinä. Niin koskaan. Että synttäri, niin se syntymispäivä, niin se, mutta sitten sen lisäksi 10. Joo. Niin tää oli se 10 muistaakseni. Pippeli oli vielä ihan pikkuinen ja ei ollut yhtään pippelikarvoja. Mutta mä haluaisin olla todella kova jätkä synttärilahjaksi. Sitä sitten lähdettiin rakentamaan. Sami ei ole syntynyt selkeästi. Sami oltiin synnyttämässä tässä kohtaa. Niin tässä, kun mä halusin, että mä saan synttärilahjaksi, että mä olisin kovis. Niin sitä lähestyttiin tietysti siitä, että miltä kovikset näyttää. Ja nehän usein ei näytä 10-vuotiaat, joku valko, se blondi tukassa olevilta höpänässuilta kuitenkaan kovikset, vaan ne näyttää enemmänkin semmoiselta, mutta miten ne pukeutuu? Niin kovikset tietenkin pukeutuu nahkarakkiin. Joo. Ja sit niillä on myös niittejä. Totta kai niillä on niittejä. Ja koska mä tiesin, että mä mummu pystyy ihan mihin tahansa, koska se on tehnyt vaikka mitä nahasta. BDSM. Pystyy tekemään mitä tahansa, kun se tekee kaikkea nahasta. Niin mummulla sit kato resepti, että tässä on tää kovistakki. Saat ite niinku juoniin myös niinku olkatoppaukset ja semmoinen ehkä liila nahka ja sit niittejä. Ja mummo sanoi mulle, sieltä se! Ja sit sä Oliko tämä exact quote? Oli mummo. Siis mummo katsoi mua. Oli ihan hiljaa. Odotti, siinä on sellainen pieni viihde. Sieltä se! Sen aikaa, että hän kalkuloi, että kuinka todennäköinen tässä on valmiin. Se kalkuloi. Määrä ajassa. Kyllä. Sitten se lähti sinne, mitä vittua se meni tekemään. Jotain sitten leikkaamaan nahkaa ja
piirtelemään. Niin se piirsi varmaan sitten joku designin, näin mä olettaisin. Ja sitten teki kaavat. Ja kuinka ollakaan, musta tuli kovis mun synttärilahjaksi. Koska mummu toi mun lahjaksi just sellaisen totsin. Se on sellainen niinku liilan ja viininpunaisen välistä semmoinen niinku semmoinen väri. Palanahasta tehty tietenkin. Olkatappaukset. Ja sit siinä on tässä olalla semmosia niinku tikkausraitoja. Ja sit niissä olkatappausten päällä siinä on niittejä. Sitten se on korkea, suora poolokaulus, missä on yksi neppari. Sitten siellä oli nepparit. Ja sitten siellä oli alautus. Oli muistaakseni vain semmoinen joku kiristysjutska, semmoinen joku kuminauhajutska. Mutta semmoinen oli, että sit, kun mulla oli se päällä, niin mä olin siis todella kova jätkä. Sami, laitin sen nahkatakin päälle, niin Sami ilmestyi saman tien. Ensin se veti mua lättyyn katsotaan. Oli vai? Annas nyt jätkä. Tää on mun takki tästä eteenpäin. Sä et vittu esittää tässä. Nyt me kasvatetaan se takatukka. Ja sit me alettiin kasvattaa takatukkaa jostain. Joo. Koska... Takatukka oli aika kova silloin. Koska koviksi oli. Ja viiksiä me ei pystytty kasvattaa. Nyt kasvataan ne viikset. Kaikki ei ole mahdollista. Sitä ei läpsivällä saada kasvamaan. Siinä joo. Ja bootsit me sitten vähän myöhemmin myöskin haluttiin. Tai se on halus. Sellaiset teräväkärkiset. Sä vaihdit lapsiin niissä. Cowboy bootsit. Kyllä sä olit semmonen perämetti ja cowboy siinä kohtaa. Mä olin kova. Korvenkylän kova. Kovis. Siellä ei tainnut muita ollakaan. Niin, mä mietin, että tuossa Korvenkylän koviksessa oli onneksi 3 semmoista. Korvenkylän kovin kundi. Menee 4, mutta ottiko periaatteessa? Periaatteessa. Korven kovin kundi. Se on hyvä erotella tuolla. Silloin vielä oli kundeja gimmoi. Silloin oli vielä, niin oli. Niin sit se oli helppo tolleen, niin kuin, että okei, mä oon täältä puolta niin kovin. Ja todennäköisesti en ollut. No, tuntuuko susta siltä se takki päällä? Se takki toi tosi paljon itseluottamusta. Kyllä. Eli sä olit sun todellisuudessa se kovin kyllä. Oli aina kun mä olin yksinään, niin mä olin ihan vittu kova jätkä. Ja sit taas porukassa en mä ollut yhtään kova jätkä. Ja mä en muista mitä sille takille kävi, mutta kyllä mä sitä pidin ja siitä pidin ja sitä pidin päällänikin. Koko oliko oikea kovis on vienyt sinne? Se voi olla, että se on varastettu mun päältä, niin sitä edetty kalsarit tuolta takaa mun pää ympäri ja heitetty roskapönttöön. Sitten otettu sieltä, laitettu sellaisia kiehuvaa vesipataa. Sitten hämmennetty semmonen musta poppa-ukko, semmonen musta ja epämielinen luu tässä septumissa. Ja sitten hämmentää sitä pataa semmoisella sauvalla. Ja... Kukaan pelkää mustaa miestä. Joo. Sitten se vetää tiernopoikia siinä ja se kaataa kaikkia yrttejä ja mausteita sinne mun keitin veteen. Siellä mä vaan oon. Ja en muista mitä mä pelastuin. Se takki oli jo kaukana siinä kohtaa. Se saattoi olla, että siihen takkiin tuli taikavoimat yhtenä yönä. Ja sitten kun mä huusin, mä olin siellä padassa, että takki auttaa. Niin sitten se lennähti. Se niin nousi ilmaan siitä naulasta, se lensi mun luokse ja sitten otti mut kyytiin. Pukeutui mut sisälleen, puki mut sisälleen ja sitten lähti niinku. Ja sitten se niinku korjasi kaiken mun palanneen ihon, niin siinä on semmoinen jotkut systeemit. Kuulostaa siltä, että tämä on tapahtunut oikeasti. Kyllä se jokseenkin tolleen varmaan tapahtuu. Mä uskon. En muista ihan tarkalleen, mutta tää oli joku tämmönen. Niin tässä tarinassa saattaa niinku se aina mitä mä mietin, niin se luuseptum oli ehkä vähän stereotypistä. Niin se ei välttämättä ollut luuta, se niin. Saattaa olla sellainen messinkirengas myös. Niin. No. Mut muuta varmaan ei siinä mä näe, että se olisi mitään. Joo, ei silmistä vettä, eihän mä nähnyt, että se oli. Oliko siinä?
Niin, kiehova vesi silmässä on kyllä, niin se on pirullinen kaveri. On. Ja vettä kengässä. Ulos. Itse mä ajattelin just tarkalleen samaan aikaan, tarkalleen samaa. Eli kumpi meistä on tämän kylän kovempi? No mä asun tässä kylässä, niin... Niin se menee nyt sulle. Mä oon tämän kylän. Tämän kyllä kovin Namuseta. Ja sä oot sit Reposaaren kovin. Namuseta, kyllä. Ja se on oltava. Olla se oltava nyt. Mitä se menee? Kovin Namuseta. Joo, Hepsanautti. Hepsanautti. Me ollaan tehty tuosta Hepsanautista pikku paradoksi silleen. Valjastettiin ensin kuuntelijan nimeksi ja sitten tehtiin sen artistinimi. Kuuntelijat on Hepsanautteja myös. Niin, ja sitten se artistin nimi on Hepsanautti, niin onko ne kuuntelijat se artisti? Ei. Niin. Ei. Kerro lisää. Mutta se olisi vähän niin kuin Popedan, jos Popeda kutsuisi niin faneet Popedaksi. Se on mun todella Popedat menis kattoo Popedaa. Me oltiin itse asiassa nerokkaampia. Eli Hepsanautit menee kattoo Hepsanautteja. Hepsanautit menee kattoo Hepsanauttia. Niin kuin ei just Hepsanauttia nähnyt koskaan. Niin. Kyllä mä uskoisin, että Hepsanautti toimii kyllä.